Hei YouTube, ja olen päättänyt nyt aloittaa Let's Play kanavani Battlefield 4, joten tätä tulee näkymään aika paljon ja niin kannattaa alkaa tuttuun. Pahoitteluni vielä tästä helvetin huonosta laadusta, mutta tulevaisuudessa, niin kuin viimeksi sanoin, tulen hakemaan sen jonkinlaisen kameran, mikä kuvaa helvetin näyttöä ja ottaa sitten suojanet sen näkyvästi. Joo, mutta no niin, käydään pelin kimppuun. Voisi vaikka aloittaa tällä Reconialla. Ottaa nyt. Joo, niin kuin näette, että minulla ei ole oikeastaan näistä lippuja kauheammin auki. Saatana oma vittu siitä. Pahoitteluni vielä kuvan tietenkin puhelimellani ja iPhone 5, joten pitää ottaa nämä äänet niin kuin ihan TV:stä, joten niin. Ei ehkä tässä olisi ihan tossa olisi jo aika hyvä spotti jäädä vähän kämpimään. Joo, muuten sanokaa tietenkin, että jos ette tykkää kämpimisestä paljon, niin sanotte sitten, että joo, niin sanotte sitten. Joo, anteeksi muuten, että pitää näitä ääniä aika hiljaisella, koska kaikki muut ovat jo nukkumassa, joten joudun vaihtelemaan vähän näitä ääniä, ettei kaikki herää ja tuu huutoon. Niin. No joo, tässä voisi olla aika hyvä spotti jäädä kyykkimään. Niin kuin huomaatte, tässä jaksossa ei varmaan tule oikeastaan tapahtumaan paljon mitä ihmeellistä. Mutta hei, no on sekin alku. Ja joo, muuten en ole mikään maailman paras snippaa, joten kaikki hyvät tilaisuudet menee ihan nokkaan edestä, niin kuin huomaatte. Vaikka minulla onkin niin, mutta no, mennään edestä ihan sama. Joo, mutta joo. Niin. Niin kuin jo viime videossa tuli sanottua tai kirjoitettua, että laittakaa tietenkin kommentti, että mitä peliä te haluatte, jos te ette just tätä halua, niin tiedetään sitten, että mitä aletaan pelaamaan. Ja muistakaa tietenkin tykätä ja subbata. Se auttaa tietenkin aika paljon, siis tämä kanava teossa, ja se antaa parempaa
tulevaisuuden tällä kanavalla, mikä nyt tulee olemaan aika, minä nyt sanois mahtavaa, mutta siis huonosti.